Morjesta taas pitkästä aikaa palomies Sami seuraa. Joo, me lähdetään treenaamaan tuohon nostokurkeen tämmösiä henkilökohtaisia taitoja. Lähdetään katselemaan mitä se tarkoittaa. Nyt ollaan täällä harjoituspaikalla ja otetaan nostolova tuohon paikalle ja yritetään köydet tuonne nosturin vaakapuomiin kiinni. Päästään sitten treenailemaan, että hetki aikaa tässä kestää järjestellä tää homma. Näyttäisi harjoitus olevan aika vaativa. Pikkusen on ollut ongelmia jätkillä tässä harjoituksessa. Saa nähdä miten itselle käy, lähtee kohta kokeilemaan. Että välillä tää on ollut haasteellista. Ja tämmöstä harjoitustahan ei niinku ylipäätään juurikaan koskaan tehdä missään palokunnassa. Eli tää on meidän tämmösen köysipelastusryhmän niinku ihan oma spesiaaliharjoituksen, jossa vähän mitataan tämmösiä henkilökohtaisia taitoja. Eli ideahan on tässä se, että mies kiipee kahta köyttä ylös, toinen on työköysi, toinen varmistusköysi ja siinä köydessä on matkalla solmu. Ja se solmuohitus pitää tehdä tuossa ylösnostessa ja sitten kun päästään tuonne ylös, niin siellä siirrytään tuommoiseen sivuttaisköysiin ja siellä liikutaan sitten erilaisilla tekniikoilla sivuttaen sitten tuohon toiseen päähän. Ja sieltä taas siirretään köydet sitten, tai laitteet toisiin köysiin ja lähdetään tulee alaspäin ja alaspäin tultaessa taas on yksi solmu tuossa matkalla ja se pitää ohittaa. Siinä on niin koko harjoituksen idea. Pitäisi olla vähän vauhtia tässä hommassa, mutta tää on haasteellista. Nyt tuulee aika lailla. Vähän on kylmä, näpit jääty äkkiä ja voimien päällähän tää ottaa, mutta harjoittelemalla mennään eteenpäin. Sano virallinen kommentti videolle harjoituksesta. Nyt on pumpissa. Nyt on pumpissa päällä. 5-5. Kyllä. Melkein kuseessa niinkö? Oi, tässä voi tota kyllä kukaan nauraa kellekään, että se on kohta omalla kohdalla ihan sama. Kova reeni ollut. Nyt saadaan tässä viimeinen ukko läpi tosta, niin lähdetään ruokailemaan vähän ja murua rinnalla ja sitten mennään jatkaa Seppälän paloasemalle. Vähän helpompaa loppupäivä ja samaa reeniä vedetään, mutta tosiaan siellä Seppälän paloaseman kalustohallissa. Käydään ensin vähän tankkaamaan suu evästä. Tähän kohta. No se menee, jos on isua ranteessa. Se menee, jos on 5 metriä matkaa. Niin. Se nostori on saanut tehdä tiukka.
Tämä päivän harjoitus rupeaa olemaan tällä erää kuukassa. 5 miestä lähti harjoitukseen, 5 miestä palasi sieltä hengissä. Nosturi ei kaatunut, köysi ei katkenut, kaikki meni hyvin. Nyt hyvällä mielellä kotiin miettimään, mitä tästä opittiin. Ei muuta kuin kiitti, että katsoitte. Jakakaahan kanavaa eteenpäin ja pitää tykkäyksiä ja kommentteja. Seuraavaan kertaan.